Morjesta, tämä on Eriväkevän opillakia ja tällä videolla käsitellään sellaista aihetta, että onko sääntelyä pakko noudattaa. Sääntely on nimittäin sellainen asia, että sääntely monesti sekoitetaan lakiin. Laki ja sääntely on, ne on ihan eri asioita. Lakia on noudatettava, mutta sitten tämä sääntely on sellaista, että sääntely on yleensä perustuu siihen, että joku korkeammassa asemassa oleva auktoriteetti on antanut määräyksen ja sitä pitäisi sitten noudattaa. Ja nämä sääntelyt yleensä menee hyvin pikkutarkaksi ja yksityiskohtaiseksi. Ja siinä on kyse yleensä tottelemisesta. Ja siinä on sitten rangaistukset siitä, jos ei totella. Laki on toisaalta sitten hyvin yksinkertaista. Laki menee yksinkertaisuudessaan sillä tavalla, että voi tehdä ihan mitä haluaa ja vapaasti, kunhan ei vahingoita muita. Niin yksinkertaista se laki. Sääntely taas siinä mennään, se on aivan valtava kokonaisuus ja sellainen hyvin monesti epäharmoninen kokonaisuus, jota koitetaan jollain tavalla suojella ja saa se näyttämään järkevältä. Ja kyllähän siinä on sellaisia harmonisia kohtiakin, mitkä sitten näyttää järkevältä, mutta se on sellainen kokonaisuus ja sääntely, että siihen yleensä on hyvin helppo sekoittua sitten mukaan. Ja siinä sitten tarvitaan tosiaan viidakkoveistä, että sieltä päästään ulos. Mutta tämä sääntely yleensä on sellaista, mitä ei tarvii välttämättä noudattaa. Niin, esimerkkinä siitä, että tästä sääntelystä, niin yleensä työvaltaisissa yhteisöissä, niin siellä sääntely on tosi tärkeää. Nimittäin jos yhtiöorganisaation koko paisuu riittävän suureksi, niin sinne kaivataan sitä sääntelyä. Nimittäin jos siellä kaikki tekee niin kuin miten haluaa, eikä ole sellaista yhteistä koordinaatiota tai siitä, että mikä se on se suunta, niin siinä seurauksena on katastrofi. Ja tämän takia yleensä tällaiset isommat organisaatiot yleensä, siellä se sääntely on tosi tärkeää. Sitten kun puhutaan ihan tällaista yksittäisistä toimijoista, niin mitä sääntelyä heidän nyt pitäisi olla? Heidän pitää kantaa se vastuu itse joka tapauksessa. Joten sen sääntelyn rooli on yleensä hyvin minimaalinen heitä kohti, ja se pitääkin olla. Koska jos lähtee yksinään toimimaan tai ihan pienessä porukassa, niin silloin sitä sääntelyä ei voi olla kovinkaan paljon. Se haittaa sitä toimintaa. Ja toisaalta sitten tämä sääntely auttaa tätä isompaa toimijaa, koska mitä enemmän sääntelyä, sitä enemmän tämä iso toimija hyötyy, koska se pystyy käsittelemään sitä sääntelyä. Pienet toimijat taas ei. Joten tässä on tällainen markkinoiden tällainen trikki mukana. Eli ne yleensä ne osapuolet, ketkä kaipaa sitä lisää sitä sääntelyä markkinoille, niin yleensä on niitä suurempia toimijoita. Joten tämä on vähän sellainen ilkeämielinen pienten yritysten ja tavallisten ihmisen kuritustoimenpide tämä sääntely. Joten jokaisen kannattaa muistaa se, että etenee sen lain mukaan, noudattaa sitä lakia ja jättää sen sääntelyn sitten niille isommille toimijoille. Se on heidän huoli. Ja sillä tavalla kannattaa tämä asia ajatella. Okei, toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Nähdään seuraavalla videolla. Kiitos videon katselusta. Moro!